Oikein KK-pelaaja kaivaa sen tuolta Nick Dinin ja antaa sen muistoksi tuosta tapahtumasta. Ja sitten pikkuhiljaa peli käyntiin. Kouvola jäähallissa lisäkatsomotkin käytössä. Vilkuilen täältä selostamosta, joka on muuten maan parhain selostamo, sanoisin jo etukäteen. Pöyhönen näyttää, että peli käyntiin. Edelleen Laine. Ja sitten laukaus, ja käykö kiekko maalissa? En tiedä käykö, minusta näyttää, että käy, mutta tuomari näyttää, että mennäänpäs katselemaan televisiokuvaa. No me katselemme varmaankin kohta hidastusta, jos se onnistuu, ja sitten nähdään tarkemmin, käykö kiekko maalissa. En sano tästä kuvasta tuon taivaallista, vaan että kyllä siitä kiekko maaliin menee. Päätuomarit siinä vähän pitävät ihmisiä jännityksessä. Kyllä. 0-1 tilanne. Ajassa 5 ja 40 jotain. 44. Jukureille paikka, mutta viimeinen veivaus on liikaa, sanoisin, ja näin ei päästä laukomaan. 5 sekuntia, 4 sekuntia, 3 sekuntia, 2 sekuntia, 1 sekuntia maaliin. Nyt sitten se tekee sitä, että Jukurit johtaa 0-2 ja käsittääkseni tuo kello näyttää sellaista lukemaa, että KK ei saa vielä jälkimmäistä pelaajaa pois jäähdyltä, vai saako? 0-2 lukemat kuitenkin. Kyllä KK sieltä saa molemmat jäähyilijät pois. Tämä merkki siitä, että Jukureille ei kyllä kannata ihan ilmaiseksi taakse, että meiltä on niin ja niin monta loukkaantunutta. Jääkiekossa loukkautuneita on joka joukkueelta melkein jatkuvasti, ja jälleen siinä paikka ja toinen paikka Jukureille. Ja kyllä Jukurit on aika hyvä porukka, ei siitä mihinkään pääse. Se on osoittanut jo tällä hetkellä, että kova ryhmä tulee olemaan varmaan, kunhan kausi vielä etenee. KK tuo kiekon tuonne hyökkäysalueelle, kiekko jätetään siinä puolustukseen, Järvistä taklataan. Järvinen on pienikokoinen pelaaja, taitava kuin mikä, mutta pieni koko tekee välillä sen, että joutuu hanskoja keräilemään. Niin käy nytkin, Jukurit tulee laukaus. Saako sittenkään? Kyllä saa, laukaus lähtee, mutta hyvin torjuu siinä Andreas Bernard. Ja sitten koululaisille se vaatii tuosta jäähyä, jos saadaan jossain vaiheessa hidastus, niin katsotaan, oliko siinä jäähyn paikka. Nyt kuitenkin mikkeläispaikka, ja meneekö maaliin? Menee. Se menee vähän helposti. 0-3 lukemat. Se meni vähän helposti Rämön vängistä, mutta näitä käy. Kyllä Jukurit on kova porukka, mutta kyllä se on aika hyvällä prosentilla hyödyntänyt maalintekotaitonsa ja maalintekopaikkansa tässä ottelussa. Eli 0-3, kun 4-0-7 pelaamatta tätä ensimmäistä erää. Ei oikein hyvältä nyt näytä kouvolaisten kannalta, mutta nythän on mahdollisuus näyttää sitten. Jukurit antaa varmaan KK:n pyöriä vaikka vielä huomennakin. Nyt tuo paikka tulee kuitenkin. Tuleeko laukausta? Ei tule. Ja tuleeko jäähy? Jäähy tulee. Ensimmäinen mikkeliläisjäähy tässä ottelussa, ja estäminen näyttää siinä päätuomari. Ja näin lähtee sitten Jesse Juntheikki, numero 29, lusimaa vielä 2 minuutin rangaistusta, kun ensimmäistä erää on pelaamatta 3-0-6, ja kun valotaululla lukemat 0-3, lukemat, jota monikaan ei varmaan odottanut tässä vaiheessa taululla olevan ainakaan näin päin, mutta kyllä tosiaan Jukurit johtaa 0-3. 7 sekuntia jäähyä jäljellä. Hyvin on Jukurit pelannut jäähyn, eli voiko sitten sanoa, että KK on pelannut huonosti? En tiedä. KK:lle paikka ja maali. Siinä tulee maali. Samalla kun tuo Jukureiden jäähy päättyy ajassa 18.55. Pienestä kulmasta nopeasti laukoo siinä KK-pelaaja. Ja näin maalivahti Bernard, joka oli toisessa nurkassa, ei ehtinyt siirtymään tuohon tilanteeseen. Hyvä KK. 1-3 lukemista, paljon mukavampi lähteä toisen erän alkuun kuin 0-3. Eli kaikki on mahdollista jääkiekossa, niin kuin monessa muussakin urheilumuodossa. Kausi, jonka KK-pelaajat peittävät. Rämö puuttuu peliin, ja sitten kiekko pysyy edelleenkin tuolla KK-puolustusalueella. 50 sekuntia jäähyä jäljellä, ja Asplund kiekon kanssa syöttää Laineille. Laine laukoo, Rämö torjuu. Missä kiekko? Ei kukaan ei oikein kiekkoa saa. Siinä oli KK:lla vähän onneakin, mutta onnea hyvä joukkue tarvitsee, niin kuin on pientä onnea tuossa eka erässä ollut toisella hyvällä joukkueella, eli Jukureilla.
tilannetta ja kyllä KK on täytyisi nyt homma hoitaa siten, että Jukurit ei tästä maalia tee, tekeekö se juuri sen nyt, ei ainakaan heti tee, eikä taida tehdä vieläkään tekee. 1-4 tekee Jukurit, kun 16 sekuntia olisi ollut tuota KK jäähyä jäljellä. Nyt näyttää vähän surkealta, mutta elämä on välillä surkeaa ja välillä se on todella surkeaa. Kiprusov tulee jäähyltä pois ja 1-4 Jukurit. Peli ei ole vielä pelattu, nimittäin sitä on pelaamatta vielä yli puolet. Mutta kyllä täytyy nyt ryhtiliitä tapahtua koululaisjoukkueessa, jos se aikoo haastaa tuo Mikkelin Jukurit ihan tosissaan ja tulla vielä rinnalle. Kiekko keskialle kyllä tulee ja tulee vielä Jukureille ylivoima. Hyökkäys tulee, laukaus tulee, maali. Tuo menee nyt vähän helposti, mutta näin se käy, kun maalivahti ei tiedä, kenet pelaajat tuosta ottaisi. Ja lukemat 1-5, eli ei tämä nyt ihan uomissaan KK-peli vielä ole. Mutta toivotaan, että nämä niin sanotut huonot pelit pelataan nyt alta pois ja aletaan sitten kauden edetessä pelata parempia peliä. Kyllä tuossakin pieni yliyrittäminen oli, eli liikaa hyökättiin ja niin sitten kiekko Jukureille mennessä aiheutti sen, että tuli Jukureiden ylivoima hyökkäys. Jaha, Rämö tulee maalilta pois ja nuori Kristian Järvinen menee KK maalin suulle. No ei tuossa nyt Rämöä voi hirveästi syyttää, mutta tietysti jotainhan tuossa täytyy tehdä. Ilmoittiko Rämö sitten itse, että hän haluaa tulla pois vai päättikö valmennusjohto, että vaihdetaan molaria. Monta kertaa se on sellainen henkinen seikka, kun maalivahtia vaihdetaan. Millä syötät, kun kaveri estää? Nyt sieltä kuitenkin tullaan. Mutta kiekko pois koululaismailan lavasta. Siinä suotta huutaa jäähyn paikkaa. Minun mielestäni mikkeliläisporukka. Taklaus vietiin loppuun asti ja tuossa tilanteessa kaatuu mikkeliläispelaaja. Sen takia hän jää tuonne laitaa vasten. Ei siinä laita taklausta oli. Katsotaan tilanne nyt. Kiekko tuossa laidassa, mikkeliläispelaaja menee ja kaatuu nyt. Ja samalla KK-pelaaja tosiasiassa ei edes oikeastaan koske häntä tuossa tilanteessa. Eli ei tuosta nyt jäähyä voi antaa. Tai ainoa mitä koululainen tuossa saattoi tehdä on puhalsi mennessään mikkeliläispelaaja. Eli luisti vaan petti alta ja tulla vasemmasta laidasta tulee. Nyt juutilainen aukoo välittömästi. Paha kiekko, jonka Pernaa hoitelee. Ja kovasti siellä taas tarjotaan huutojäähyä kouvolalaisille, mutta ei tuossa taida jäähyn paikkaa olla. Mikkeliläispelaaja kaatuu lähinnä omia aikojaan eteenpäin. Roppo yrittää saada vauhtia kiekkoon, mutta ei saa. Mikkeliläispelaajat kaatuvat. Kaatuu siinä KK:kin pelaaja sitten tullaan. Nyt siinä KK:lla paikka, mutta vähän jäävaisuksi taas tuo ja jäähy tulee mikkeliläisille, sillä siinä tönitään KK-pelaaja tuonne maalin perukoille. Onko se sitten Erra nimeltä Antti Ojanen, joka lähtee lusimaan 2 minuutin rangaistusta ja kampitus vai mikä homman nimi, mutta estäminen näyttää siinä päätuomari. Kyllä ja nyt tullaan sieltä täyttä häkää kiekon kanssa Asplund. Turo Asplund laukoo ja tuleeko toinen laukaus? Ei tule. Hyvin siellä KK-pakit nyt hoitivat tilanteen. Kuka tuon kiekon saa, sen saa Jukuri-pelaaja. Jälleen kiekko keskialueella ja sitten siinä tulee maali. Tyhjää maaliin tuossa tekee sitten Jukurit tuon maalinsa, eli tuo uhkapeli ei tällä kertaa kannattanut. 1-6 lukemat. Todella hurjat lukemat Kouvolan jäähallista. Tuo tuli tyhjää maaliin tehtynä. KK oli ottanut uudelleen maalivahtinsa Kristian Järvisen tuolta luukulta pois ja peli 1-6, KK jälleen kentällä siten, että Kristian Järvinenkin on maalilla ja tuleeko siinä jälleen. Nyt oli lähellä, ettei lukemat 1-7 nähty täällä Kouvolan valotaululla. Kuitenkin tuo laukaus joko osuu tolppaan tai sitten se menee hitusen verran ohi. 20 sekuntia, 19 ja niin edelleen pelaamatta tätä ottelua. 1-6 tulee KK:lle selkäsauna kotiluolassaan tämän kauden ensimmäisessä Mestiksen sarjaperissä, kun vastassa on Mikkelin Jukuri. 5 sekuntia ja näin ei sitten enää paljon muuta kuin vietetään aikaa. 1-6 lukemat.
hurjat lukemat KK:lle, mutta tällaista peli on. Välillä peli kulkee, välillä se ei kulje. Tänään se ei kouvolalaisten kannalta kulkenut, mutta tämä aivan varmasti parempaa on luvassa. Tulkaa jäähallille jälleen viikon päästä. Sanoisin, että kannattaa tulla. Täällä on varmaan silloin sisuuntunut lauma kouvolalaispelaajia. 21.9. eli perjantaina KK Jokipojat. Parhaita vielä palkitaan, mutta me emme tämän enempää täällä venyttele. Päästetään Seppo töihin. Seppolla on kuitenkin kiire. Kiire, kuten aina, ei tällä kertaa näyttää Seppo. 1-6 tappio täältä Kouvolasta, mutta ei me masennuta. Viikon päästä perjantaina halliin ja jälleen kuvaa ja selostusta täältä Kouvolan jäähallista ja sitten otetaan voitto kotiin. Kiitoksia kaikille. Moi.